Moikka! Olen Emma Kruun-Markkanen, kulttuurituottaja-opiskelija ja Kansallisballetin, nimenomaisesti balletin ensi-iltojen teosvastaava maskeeraus- ja kampaamopuolelta. Toimin siis linkkinä suunnittelijan ja oman tiimini ja muiden yhteistyötahojen välillä. Niitä saattaa olla esimerkiksi koreografi, ompelimo, hattula, koruntekijä ja pukuhuolto. Työ perustuu vahvasti palautteen vastaanottamiseen ja sen antamiseen ja tiedon pyörittämiseen kaikkien tarvittavien tahojen välillä. Itsereflektointi jatkuvasti on tärkeää. Palautetta annetaan sekä tiimille että myös henkilöille, jolloin sanojen asettelu on isossa osassa onnistunutta vuorovaikutusta. Ala on monipuolinen, yhteistyö monialaista, monikielistä ja kansainvälistä. Aika on kaikilla osapuolilla rajallista ja siksi välitön tiedostaminen varsinkin kokoustilanteissa on tärkeää. Sillä lyhyessä ajassa täytyy käydä läpi paljon asiaa. Aiheita on siis pakko ennakoida ja kysymyksiä pohtia ennalta, sekä omia että mahdollisesti itselleni esitettyjä. Olemme vastuullinen talo, teemme työtä hiilineutraaliuden eteen ja olemme saaneet aiheesta tunnustusta Opera Euroopalta. Mutta omaa työtäni sivuaa käytössämme olevat turvallisemman tilan periaatteet ja aktiivinen moninaisuusfoorumi. Työssäni on eduksi ymmärtää molempia teemoja. Työkieleni on pääsääntöisesti englanti ja asiakaskuntani koostuu useista kymmenistä kansalaisuuksista ympäri maailman. Monesti asiakkaana sekä työparina on siis henkilö, jonka kanssa puhumme molemmille vierasta kieltä. Joudumme käyttämään kommunikoinnissa apuvälineitä, piirroksia, Pinterest-kuvia, käsiä ja kaikkia mahdollisia kynnelle kykeneviä keinoja, jotta pystymme mahdollisimman tarkasti toisiamme ymmärtämään. Eli niin sanottu lähettäjä-vastaanottajamalli. Alalla tarvitaan vahvaa paineensietokykyä, kuten kulttuurituottajankin työssä. Viestinnän täytyy onnistua hyvinkin stressaavissa tilanteissa, missä ihmiset ovat hermostuneita, jopa suutuksissa ja kovan kiireen alaisia. Palaute itselleni ei näistä syistä aina tule kaikista rakentavimmissa muodossa. Tästä huolimatta täytyy vuorovaikutuksen toimia ja viestin tulla selkeästi läpi kaikille. Omat vahvuuteni näissä tilanteissa on nopea mukautumiskyky, tunnistan mielialoja kohtuullisen hyvin, pitkä työkokemus, usko omaan pärjäämiseen paineiden ja kiireen alla ja nopeasti toimiva pää. Uskon pääseväni yhteisymmärrykseen kaikkien kanssa silloinkin, kun alku on horjahteleva ja epävakaa. Apunani on myös hyvä oman organisaation tuntemus, mikä on taustalla tukenani varsinkin resurssikysymyksissä, esimerkiksi montako peruukkia voimme teettää ja missä ajassa. Näitä teemoja pohtiessani ymmärrän syvemmin organisaatiossa olevien erilaisten foorumien merkityksen sekä niihin kohdistuvan työtaakan sekä niiden laatimisen että ylläpitämisen osalta. Ymmärrän siellä olevan itsellenikin lisää työkaluja, joita voisin työssäni enemmänkin käyttää. Se lienee tämän kurssin ja tehtävän tärkein opetus.